Ja sitten tulee tämmöinen nyrkkirauta, niin se on siinä nelosen ja viitosen välillä, että kun vähän puristuu ulos, niin silloin se on viitonen, mutta tämmöinen pelkkä nyrkkirauta, niin se on nelosen maatuneisuutta. Että liian vähän maatunutta tähän tarkoitukseen. Että tuossa ylempänä oli vähän parempaa. Kylpy- ja hoitoturpeen tulee olla hyvin maatunutta turvetta. Maatumisaste jaetaan 1-10 ja kylpy- ja hoitoturpeeksi vähimmäisvaatimus on 6. 8 maatumisaste on ideaali. Sieltä tulee nyt vähän suokaasua, mitä mieltä. Vaihtelee tämä maatuneisuus, että tuossa on ihan hyvää tuohon asti, sitten on taas heikompaa, tuossa on vähän parempaa ja sitten on taas heikompaa. Että tämä on tämmöinen tyypillinen keidasremen turvekerrostuma, että siinä se maatuneisuus vaihtelee tuolla eri kerroksissa. Laboratoriossa tehdään sitten nämä tarkemmat tutkimukset, joiden perusteella vasta voidaan todeta, onko turve tarpeeksi hyvää kylpy- ja hoitoturpeeksi. Maatumisaste 6, 2. Tuolla on hyvä paikka, niin sitten. Tässä. Maastossa otetut kylpyturvenäytteet tuodaan Geologian tutkimuskeskuksen turvelaboratorioon. Laboratoriossa analysoidaan turpeen soveltuvuus hoitokäyttöön. Laboratoriotutkimuksissa selvitetään kylpyturpeen maatuneisuus, vesipitoisuus, happamuus, tuhkapitoisuus ja lämpökapasiteetti sekä tehdään alkuainemääritykset ja kemiallinen karakterisointi. Turvelaboratoriossa kylpyturvetutkimukset aloitetaan turpeen maatuneisuuden ja turvelajin määrityksellä. Näytepussi avataan ja maatumisaste määritetään puristamalla sopiva määrä turvetta nyrkin sisällä ja katsomalla, minkä verran ja minkä väristä turvetta porsuaa sormien lomitse. Maatumisaste mitataan von Postin 10-asteikolla niin, että täysin maatumattoman turpeen maatumisaste on 1 ja täysin maatuneen 10. Hyvän kylpyturpeen maatumisaste on keskimäärin 8. Turvelaji määritetään silmämääräisesti kasvin jäännösten perusteella. Vesipitoisuuden määritystä varten näyte punnitaan märkänä, kuivataan huoneen lämmössä 2-3 viikkoa ja punnitaan uudelleen. Hyvän hoitoturpeen vesipitoisuus on 85-90% märkäpainosta. Turpeen happamuus mitataan pH-mittarilla ilmakuivatusta, tislattuun veteen liuotetusta turpeesta. Geologian tutkimuskeskuksessa tutkittujen turpeiden pH-arvot vaihtelevat yleensä 3,5 ja 5,7 välillä. Tuhkapitoisuuden määritystä varten ilmakuivatut turvenäytteet kuivataan 105 asteessa, jäähdytetään ja punnitaan. Sen jälkeen näytteet hehkutetaan. Hehkutuslämpötila on 815 astetta. Näytteet jäähdytetään punnitusta varten uudelleen. Geologian tutkimuskeskuksessa tutkittujen turpeiden tuhkapitoisuudet ovat 1,8 ja 12% välillä. Tuhkapitoisuuden määrityksellä varmistetaan turpeen hyvä laatu. Korkea tuhkapitoisuus voi olla yhteydessä haitallisten alkuaineiden esiintymiseen turpeessa. Lämpökapasiteetin määritystä varten valmistetaan turvekylpyä vastaava turveseos, joka lämmitetään yön yli noin 40 asteiseksi. Turveseoksen vertailuaineena käytetään vettä, joka lämmitetään samanlämpöiseksi. Turveseoksen ja veden jäähtymistä seurataan tunnin ajan ja tuloksista piirretään jäähtymiskäyrät. Hyvä kylpyturve alkaa jäähtyä vasta 20 minuutin kuluttua ja silloinkin jäähtyminen on selvästi hitaampaa kuin vedellä. Kylpyturpeen karakterisointia varten turvenäytteet uutetaan ja uuton tuotos sekä pieni määrä ilmakuivattua
turvetta lähetetään ulkopuoliseen laboratorioon tarkempaa karakterisointia varten. Karakterisoinnin tuloksena saadaan selville bioaktiivisten ainesosien määrät, joista tärkeimpiä ovat humus- ja fulvohapot sekä humiinit. Turpeen puhtaus varmistetaan hygieniatesteillä. Alkuainemääritykset tehdään ilmakuivatuista, jauhetuista näytteistä. Kylpyturven näytteistä määritetään 33 alkuainetta. Alkuainemäärityksillä varmistetaan, että kylpyturpeessa ei ole haitallisia alkuaineita, kuten raskasmetalleja. Samoin saadaan tietoa hyödyllisten hivenaineiden määrästä.